Joo. Kyllä, muistan. Kyllä, muistan. Kyllä, HSL-lipulla matkustava. Huomioithan, että tämä on viimeinen asema ennen C-vyöhykettä. Passagerare med HRD-biljett, vänligen observera att det här är den sista stationen före zon C. Passengers traveling with an HSL ticket, please note this is the last station before travel zone C. Niin sen lasin sitten, jos laitetaan. Meneekö sä pitää uusi väri just? Niin joutuu, niin totta. Joo, totta. Joo. No niin hei. No niin, nyt mä en jaksa puhua enää. No niin, hei.